Tuo video, jos lukee lestadiolainen, hyljätäänkö, mutta vaikuttaa mielenkiintoiselta. No itse asiassa, joo, on samaa mieltä. Mahtavaa ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla käydään läpi vähän vanhoislestadiolaisuutta. Mä siis synnyin vanhoislestadiolaisuuden perheeseen ja mä voin... Eikä. Ootko oikeasti syntynyt? En ois ikinä uskonut. Kuvitella, että mun lapsuus on ollut vähän erilainen kuin sun lapsuus. Voisin ainakin näin niin kuin heittämällä kuvitella. Ja käydä läpi vähän niinku eroamista, miksi mä oon eronnut vanhoista lestadiolaisuudesta. Mut lähdetään mun lapsuuteen vähän kurkkaamaan, minkälaista on ollut esim. Meidän kotona. Meidän kotona ei oo koskaan ollut telkkari. Ei koskaan. Me ei katsottu mitään elokuvia, ei mitään TV-ohjelmia, ei mitään tommosta. Meidän kotona kuunneltiin itse radiosta ja erillisistä levyistä, niinku Klassista, Sionin lauluja, Virsiä. Se on tosi rauhallista. Ei ollut mitään... Sionin lauluja. Cheekia, ei ollut mitään JVGtä, ei ollut mitään Sannia, ei ollut mitään tietysti tommoista niinku poppia, rockia, eikä tommoista etsiä, vaan se on sitten klassista, rauhallista. Ja mä muistan oikeastaan tosta naapurista yhden tilanteen. Mä lähdin mun naapuri, tai niinku naapurille, ja sitten ne oli sanonut, että katsotaanko elokuva. Mä olin ihan junnu sillä. Siis me katsottiin, se oli ihan sikaraaka elokuva. Ja mulla tuli tosi paha fiilis siitä oikeesti, kun mä katsoin sen elokuvan, koska ei se kuulunut mun elämään. Mä katsotaan elokuvia. Sitten tuli tänne kotiin ja mä en siis kertonut siitä mitään. Mut siis sen jälkeen mä en kyllä kattonut mitään elokuvia. En oikeastaan muista, että olisin kattonut yhtäkään elokuvaa sen jälkeen. Ja sama musiikin kanssa. Serkku siis ei ollut lestadiolainen. Se tuli käymään meillä ja kysyi, että mikä sun lempiartisti on? Kysy meiltä niin kuin meidän perheeltä. Mä oltiin sillä... Robin. Siis mä en tiedä yhtään niinku artisteista, me heitettiin vaan Robin, että se on hyvä. Mä en ole kuunnellut yhtään sen biisiä. Jossain vaan kuullut jostain koulusta, että jos Robin. Ja ylipäätään jos vaikka koulussa puhuttiin jostain elokuvista ja artisteista, niin mä olin aina hiljaa ja silleen, mistäkään nää puhuu. Mä en tiedä yhtään, mistä nää puhuu. Ja korvakorut, lävistykset, meikki. Niin toki mä olen miettinyt, että on kyllä silleen mielenkiintoista, että jos tosiaan se on tosi mielenkiintoista kuulla, että millä tavalla se on luopunut lestadiolaisuudesta, millä perusteella. Kiitos vaan herra Metsolle. Ukraina-video oli kyllä hiton kova. Mä sen takia saan giftaat suvi. Oot sä Putinin trolli. Mut niin, siinä mielessä mielenkiintoista, että kun tämä tyyppi on kai käsittääkseni joku varmaan 20 plus miinus vuotias, niin jos miettii lestadiolaisuutta lapsuudesta asti, niin siinä on kuitenkin semmoinen vahva keskus, mihin kaikki perustuu. Ja sehän mikä on mielenkiintoista, niin on se, että et jos ei ole uskontoa, niin... Mihin sä keskität jotenkin sun keskusnäkemyksen tietyllä tavalla? Niin kuin miksi elämä tapahtuu? Miksi asiat on niin kuin on? Miksi sä elät täällä maailmassa? Niin jollekin uskovaiselle, vaikka lestadiolaiselta kertaan sillä, että okei, riippuu tietenkin uskonnosta, mutta no otan sen kristinusko vaikka, että Jeesus kuoli, ihmisten synnit, pitää tehdä hyvää ja kaikkea muuta. Tämä on se keskus, että niin kuin, hei, mun elämä on selkeetä. Että mä teen hyviä asioita, se kuuluu mun uskontoon ja se on siinä. Mut sit kun sä luovut siitä, niin sit sä oot sillä, että okei, kaikki tää Raamatun tarina ja kaikki muut, ne ei pidä paikkaansa, ne on vain jotain tarinaa, niissä ei ole mitään pointtia. Mä haluan tässä maailmassa tehdä mitä? Mä haluan saada mahdollisimman paljon rahaa. Mä haluan tehdä vaan hyvää. Mut mä teen hyvää miksi? Mä teen hyvää, koska mä haluan vähentää kärsimystä. Mut miksi mä haluan vähentää kärsimystä? Keinen kärsimystä? Minkä takia kärsimyksen vähentäminen on hyvä asia? Ja kaikki nämä asiat. Niin jotenkin tuntuu, että... Että ainakin self-help ja jonkunnäköinen julkispuoli pystyy sitten korvaamaan, ja tietyllä tavalla kapitalismi, pystyy korvaamaan jollakin tavalla sitten että mä en tiedä, tässä ei nyt tullut markkinataloutta niin kauheasti esille tai muuta taloudellista puolta,
näissä videoissa. Mutta kuitenkin, että se voi olla vaikka silleen, että markkinatalous, se, että menee taloudellisesti hyvin, vähentää kärsimystä. On olemassa tiettyjä pyhiä yksilöitä, jotka on tosi hyviä, jotka on siis hyveellisiä, ne on äärimmäisen älykkäitä, ne on sellaisia johtajayksilöitä, jotka pystyy paljon parempaan kuin mikään tahansa muu yksilö. Ne pystyy johtamaan meitä. Et maailman parantuminen on kiinni hyvistä yksilöistä, mutta sitten on olemassa pahoja yksilöitä. Sellaisia diktaattoreita, niin kuin Hitler tai Putin. Ne on sellaisia, jotka vie maailman turmioon. Ja ne on sellaisia, joita pahoja yksilöitä ei pitäisi syntyä. Ja tämä on hyvä vastaan paha taistelu. Ja mä haluan puolustaa tämän hyvän taistelua pahaa vastaan. Mä haluan olla hyvien puolella. Mun elämän merkitys on se, että mä vähennän kärsimystä ja on hyvien puolella. Markkinatalous, se tuo hyvinvointia, me parannetaan sitä. Voisikohan mä olla lääkäri? Lääkärit on tärkeitä, ne parantaa ihmisiä, ne tienaa paljon. Koska ne tienaa paljon, ne on varmasti tärkeitä ihmisiä. Kirurgit tienaa vielä enemmän, ne on vielä tärkeämpiä ihmisiä. On jotain tyyppejä, jotka politiikassa ajaa meidän asioita. Vitsi. Mä en ole kaikesta Sanna Marinin kanssa samaa mieltä, mutta jumalista se on niinku käsittämättömän tehokas. Miten se pystyy olemaan noin tehokas päätöksentekijä? Et se on varmasti vähintään 200 kertaa kyvykkäämpi kuin normi ihminen. Ja se sitten on tyylisiä keloja. Niin, jotenkin siis se, että kun puhutaan yhteiskunnan sekularisoinnista, niin kuin, että yhteiskunta erkaantuu uskonnosta, että uskonto ei ole selittää tekemään, niin silti nämä kaikki ei-uskonnolliset elementit, mitä liittyy meidän, tai niin kuin, jotka on ei-uskonnollisia elementtejä, jotka liittyy meidän politiikkaan ja muuhun, niin kaikki tämä puheenparit, mitä mulla on ollut, niin tuntuu hyvin uskonnolliselta. Ja sitten hyvin monesti, kun katsotaan jotain self-help-tyyppejä, mun mielestä itse asiassa tosi hyvä esimerkki on se Alexander Once, vai mikä vittu se olikaan aiemmin. Siis silloin, kun mä tein niitä videoita siitä tyypistä, niin mähän sen enää muista, mitä se oli ennen, kun sitä kutsuttiin Alexander Onceksi, mutta se myi niitä Amazon-juttuja, sillä oli näitä self-help-juttuja. Ja sitten sen jälkeen se alkoi vaan heittää uskonnollista paatosta, että se puhuu niistä uskonnollisista asioista. Tyypit voi kuitenkin muistaa tämän, mä nyt näytän, kun kaikki ei välttämättä muista Alexander Oncea. Tää tyyppi. Herran aika, tunti 43 minuuttia. Jeesus Kristus, mitä ikinä. Mutta Amazon. The name of this letter is Thief in the Night. This letter was written in April 2021. Money is just money, but the love of money is the root of all kinds of evil. A follower of Jesus is someone who loves God, not someone who loves money. A follower of Jesus can be rich as Solomon, but a follower of Jesus can't love money. We can't love money and God. Poor is a person who has everything but God. Joka tapauksessa, niin tämä tyyppi, niin ennen kuin tämä meni Full HD-kristityksi, niin täällä oli kaikennäköisiä sillä, että niinku, grindataan ihan vitusti. Mulla on tietokoneella kuva kaikesta, mitä mä haluan, ja siellä on niinku naisia ja vitun nopeita autoja. Mä joka päivä motivoin itteeni siihen, että mä lähden hakemaan näitä juttuja tai kaikkea tällaista. Niin se oli vaan mielenkiintoista huomata, että sitten jossain vaiheessa, kun mä palasin ikään kuin tämän kanavalle, niin sitten voi sanoa, että tämä on vaan mennyt täysin uskonnollista. Mutta että siinä on mun mielestä selkeitä yhtymiskohtia tämmöisellä self-help ja muulla tämmöisellä jutulla, joka jotenkin tuntuu rukoukselta, koska siinä on joku semmoinen, että hei, jos sä vaan vedät nämä rituaalit, kylmät suihkut, sä heräät 4 aamuyöllä, sä teet nämä kaikki asiat, niin nämä tuo sulle hyvinvointia, nämä niinku parantaa sun elämää, että sä voit itse kontrolloida. Ja musta tuntuu, että semmoinen ahdistus, että sä et voi kontrolloida sun elämää, semmoinen totuus maailmasta, joka on se, että minä tahansa hetkenä sä voit kuolla. Minä tahansa hetkenä, ihan sama kuinka älykäs sä oot, kuinka kyvykäs sä oot, mitä tahansa, niin sä voit vajota sillan alle ja kuolla.
että sä et voi kontrolloida niitä asioita, niin tämmöisten tosiasioiden kieltäminen, äärimmäinen optimismi on semmoista, mitä tulee esillä. Mutta tota, mikä vittu tää oli ennen kuin oli Alexander Bones, koska sitä, katsotaan jos mä otan Alexander Bones Titanic, koska se oli hieno. No. Mistä ehdot otetaan? Itse asiassa, no tää on siis silloin, kun... Moi, mä oon Aleksi, Marvel-reitin perustaja, YouTube-skenen uudistaja ja se ihminen, joka sä haluut olla. Tässä videossa mä kerron sulle, miksi sulla täytyy olla selkeät tavoitteet, jotta sä tuut muuttaa sun unelmat todeksi. Tavoitteet on välttämättömiä menestymisen kannalta aivan kaikilla elämän osa-alueilla. Sun ei ikinä pidä tyytyä siihen, mitä sulla on. Ikinä ei kuulu tyytyä jo saavutettuun tasoon. Aina on mentävä eteenpäin ja aina on tavoiteltava seuraavaa tasoa. Kehittyminen ja itsensä haastaminen luo onnellisuutta. Kun sä meet kohti tavoitetta, tiettyä päämäärää kohti, se tulee tekemään sut onnelliseksi. Onnellisuus on kehittymisen sivutuote. Onnellisuus on sun palkinto siitä, että sä jatkat kehittymistä ja annat kaikkesi joka ikinen päivä. Jos sä seilaat ympäriinsä, etkä kehitä ittees, etkä myöskään mene mitään päämäärää kohti, tai sulle ei ole mitään päämäärää, sä vaan seilailet. Sä et voi olla onnellinen. Ja kaikki, jotka sanoo, että on, valehtelee ainoastaan vain itsellensä. Ja mulle on aivan sama, mihin sä uskot, koska mä tiedän, mihin mä uskon. Ja mä tiedän, että mä... Tuli vaan TikTok vastaan, missä oli... Sitä, vittu toi Titanic on paska leffa. Mä kävin paskalle ja siinä vaiheessa Titanic uppos. Mitä vittu? Mä tiedän, mikä se tota... Mä kiinnostaisi tietää, mistä videossa on klipattu se TikTok-video, mutta... Naurattihan se aika paljon. Pikkaaminen ei niinku kuulunut millään tasolla niinku lesterilaisuuteen ja alkoholi. Tästä mä oon erittäin äärimmäisen kiitollinen, että mun vanhemmat ei juonut alkoholia, kun mä oon ollut lapsia. Ja se on ollut siistiä, niinku, että ei ollut lapsuudessa alkoholi yhtään. Vaikka tuli sitten 16-17 vuoden iässä juotu alkoholi, lähti serkkojakaan vähän juomaan alkoholia. Mut siis lesterilaisuudessa mä muistan lapsuudessa, niin me käytiin pyhäkouluissa niinku ihan junnuna. Sunnuntaisin sellainen, niin kuin, että mennään jollekin kylään ja sitten siellä on se puhuja, ketä puhuu ja sitten siellä on, mä en muista mitä kaikkea se tapahtuu. Ja sitten on niin kuin, seurat kerran viikkoa vai oliko se kaksi kertaa viikossa niin kuin viikonloppuna, että mennään kuuntelemaan illasta kuuntelemaan seuroihin Jumalan sanaa. Ja nyt mennään siihen, että miksi mä oikein, että miten mä havahduin ja miksi niin kuin, ei enää kohdannut niin kuin lestadilaisuus ja mun omat arvot niin kuin, millään tasolla, että meni vähän ristiin. No siinä 15 iässä, kun mulla oli mopo-auto, sitäkin ennen niin kuin, mä kuuntelin musiikkia, tsiikkiä, JVG, tuli tietysti elämään, niin kuin, juoksin, niin kuuntelin musiikkia, kävin juomassa jossain, niin kuin, juomassa alkoholia ja tämmöstä, niin esimerkiksi mä muistan, mopo-autolla tulin pihaan, niin mun piti tulla niin ihan alhaalla laittaa tietysti niin kuin musiikki ihan hiljaiselle, ettei niin kuin vanhemmat ei kuule, että mä kuuntelen musiikkia. Mä niin kuin, esim. Kavereitten kanssa niin kuin kuunneltiin musiikkia, mutta heti kun niin kuin vanhempi tämmönen tuli, niin... Mä en tiedä, mutta jotenkin tästä taustoista ja muista, musta tuntuu, että tää niin kuin, on jostain tosi hyvävaraisesta perheestä. Siis niin kuin, tää on niin kuin, tai mä en tiedä, tää on niin kuin jossain toisessa kerroksessa, tää vaikuttaa tää on kaksikerroksiselta omakotitalolta tyyliin, mitä mä niin kuin, jotenkin tästä taustoista tulkitsen. Voi olla, että se on, tai on varmaan rivitalo, mutta siis jotenkin niin kuin, en mä tiedä. Mut joo. Musiikki pois, elokuvat pois, niin kuin, että ne ei näe, että mä niin kuin katon elokuvia, kuuntelen musiikkia. Niin kuin siitä lähti alkoi sinne NS2-elämä, että mä piilottelin jotain, mitä ei saisi tehdä silleen. Eli mä piilottelin jotain ja mä muistan niin kuin seuroissa siis siellä on se puhuja, niin mentiin seuroihin niin kuin kavereitten kanssa kuuntelemaan, oikeastaan ei menty kuuntelemaan, vaan niin kuin mentiin kännykällä, tai niin kuin meidän kaveripiisi, meillä oli aina melkein kännykät niin kuin kädessä, puhuttiin, juteltiin, niin kuin me ei kuunneltu yhtään, mitä siellä niin kuin puhutaan, että se puhuu ja puhuu. Niin sekin herätti silleen, että kerran viikko on tämmönen, että on tärkeä juttu niin kuin lestadilaisuudessa, mutta silti me ei niin kuin kuunnella yhtään, niin kuin mitä täällä puhutaan, vaan me ollaan kännykällä. Se herätti silleen, että mitä ihmettä. Että mikä tää juttu oikeesti on. Ja mä aloin miettimään, että onks tää niin kuin oikeesti, onks tää mun juttu. En mä siis vielä ehkä siinä iässä niin kuin tajunnut, mutta sit mä aloin niin kuin esimerkiksi just lukea itsensä kehittämistä. Vähän omia arvoja aloin kelaamaan ja ne ei enää alkanut kohtaamaan. Mä huomasin itekin, että hei,
että mä elän ihan erilaista elämää. Tai sellaista niinku, että ei nää kuulu lestadiolaisuuteen nää jutut, musiikki, elokuvat, tämmöset. Että oikeesti ne ei kuulu vaan yksinkertaisesti tähän niinku lestadiolaisuuteen. Niin mulla oli pakko niinku omassa päässä hyväksy se, että ei, etteihän mä oon lestadiolainen enää. Vaikka mä en uskaltanut kertoa niinku porukoille, mun vanhemmille sitä, että mä oon lestadiolainen. Koska mä pelkäsin, että mut tulee hyljätyksi. Oikeesti, mä pelkäsin, että mut niinku hyljetään. Ja mä loin itselle ajatuksia, että nyt jos mä kerron, niin mut hyljetään. Ja, mut sit kun mä siis pallottelin about kuukauden sitä, että mä uskallan mennä kertomaan vanhemmille. Ja mä kaksi vuotta sitten sanoin, että mä en oo enää lestadiolainen. Ja kuukauden, tietysti mä vaan silleen, että nyt mä sanon. Mut sit, ei se tullut millään, mä en uskaltanut, koska mä luulin, että kaikki vaan hylkää mut. Ja mä siis uskallin kertoa, siis oli tosi rankkaa niin vanhemmille ottaa se. Niin kuin ainakin äitille, että mä en ole lestadiolainen. Mä olin meidän perheestä ensimmäinen, joka niin kuin sanoi, että ei ole niin lestadiolainen enää. Se tuntui, kyllä mä näin, että otti kyllä syvälle. Niin kuin, aika haastava setti oli vanhemmille. Se, mutta se, mikä mulla tuli, se vapaus oikeesti. Että mun ei tarvitse enää piilotella sitä, että mä ensin kuuntele musiikkia. Mä voin käydä leffuissa, mä voin katsoa leffaa tossa niinku sohvalla. Eikä mun tarvitse piilotella, että mä teen sellaista. Ja vaikka esim. Maistoriin, mä pystyn ihan rauhassa laittamaan mitä vaan musiikkia sinne. Että niinku esim. Sukulaiset kattoo, ettei katso silleen, mitä tää kaveri tekee. Niin tiedät, sen vapaus. Lestadiolaisuus. Mitä vittu ois katsottu leffaa? Mitä vittu ois kuuntelut musiikkia? Lopeta toisaalta. Mä en ole ihan varma, että mitä lestadiolaisuuden muoto on, koska mä en ole kyllä millään tavalla lestadiolaisuus tai niin kuin esimerkki, what? Ekspertti. Niin ei kai lestadiolaisuus sinällään kiellä niin kuin musiikki, tai siis yleiseltä osa, siis varmasti hänen vanhempansa ja muu joku tietty lestadiolaisen sektio voi kieltää sen. Mutta mä vaan mietin, että eihän se kai kokonaisuudessaan ole lestadiolaisuuskielestä. Voi olla, että mä väärässä, mutta ei kai käsittääkseni. Jehovan todistajissa ainakin on sitä, että Jehovan todistajat kyllä pääsääntöisesti kieltää niin kuin aika paljon näitä asioita. Esimerkiksi maallinen vihdon syntiä, niin... Kai se on, mutta siis mä en yhtään tutustunut siihen niin kuin lestadiolaisuuteen tarkemmin. Kyllä ihan mun tarvista, että voi katsoa telkkaria kuunnella musaa. Ei ne olekaan lestadiolaisia, mutta siis niin kuin, en mä sitä tarkoittanut. Mutta mun vaan tuli mieleen, että mun mielestä, mitä mä niin kuin tiedän suomalaisista uskonnollisista lahkoista, niin Jehovan todistajat on yleensä niin kuin kaikista tarkimpia tossa. Että käsittääkseni lestadiolaiset ei niinku kristinuskon alla olevista lahkoista on niin HC versus Jehovan todistajat. Toki siis just niin se niinku lestadiolaisten niinku piirissä on semmosia niinku paljon HC-empia alakategoria niinku ryhmiä tai semmosia, että niinku paljon enemmän niinku tiukemmista valvotaan. Mutta sitten taas Jehovan todistajissa, niin kuin suurin piirtein kaikki Jehovan todistajat, on niin kuin tosi tiukkoja niissä asioissa. Jehovan todistajat on muita juttuja, mutta telkkari ja musaa saa katsoa. Jos mun ainoa kosketus Jehovan todistajia on vaan siis se, että mun appiukko oli Jehovan todistaja. Siis TV:tä ja musaa saa kuunnella ja muut tällaista, mutta niin kuin kaikkea sitä kyllä silleen jollakin tavalla pyritään kontrolloimaan. Että se ei ole silleen automaattisesti kiellettyä, mutta että se on hyvin, että siellä on kaikennäköisiä semmoisia propagandavideoita ja muita semmoisia, että kaikki lasten piirret on saatanasta ja niin edespäin tyylisiä juttuja. Vanhollisille stadionlaista voi ajatella light amisheina. Okei, okay, joo. Toinen, mihin mä perustan ehkä tämän näkemyksen, on myös ollut se, että mä ymmärtän, että niin kuin,
lestadialaisia on ihan helvetin paljon, siis ne ei ole mikään pieni määrä Suomessa. Jotenkin mä ajattelin, että niinku ihan vaan silläkin perusteella niinku tuskin niinku kaikilta on kielletty televisio tai niinku leffat ja musiikki. Jep, siis on kasvanut ihan todistajana. Joo. Joo, siis toi verensiirto, sen mä muistan, että se oli kiellettyä. Joka on mielenkiintoista. Agendaviihdettä saa kuluttaa käsittääkseni. No niin. Vapaus tuli ihan valtava vapaus. Ja se, esim. Kun mä tein niinku TikTokkeja tämmösiä, niin sieltäkin tuli sellaista niinku painetta, että hei, miksi sä tuollaista niinku lähipiiristä painetta, että miksi sä tuommoista musiikkia laitat tuomme, että ei se kuulu niinku lestadilaisuuteen. Ja siinä vaiheessa niinku tuli tosi ahdistunut fiilis, että hei vitsi. Mä oon nyt niinku rajoittamaan mun elämää. No jotta se on omitoista, niinku, että tee vaan TikTok-videoita, että mitä vittua sä laitat musiikkia siihen. Niin kuin sillä, että se on se ongelma. Niinku, jotenkin mielenkiintoinen ongelma itsessään. Mä haluun oikeesti, että mä kuuntelin itse, että hei, tää on mulle oikein. Tää on oikeesti sydämessä mulle oikein. Ja se ei vaan enää kohdannut mun arvot millään tasolla niinku lestadilaisuuden kanssa. Ja siitä oikeastaan, mutta siis se, että miten, tuliks mä hyljätyksi missään vaiheessa. Siis mulla pyöri silloin ajatuksia, että hei vitsi, sukulaiset hylkää, pere hylkää, kaverit hylkää, kaikki hylkää. Niin ajatuksia pyöri päässä. Ne oli vaan niinku ajatuksia, mut kukaan ei hyljännyt mua. Mä oon edelleen Miksu, mä olen Mikael tässä näin. Eihän mä muuttunut millään tasolla. Niin, mä en tiedä, siis eihän mä muuttunut millään tasolla. Muutama kaveri, kellä niinku vanhemmat esim. Mun hyljännyt. Ja tosi harmittava oikeesti. Mut sekin, että niinku mä itse loin niinku itselle niitä niinku semmosia demoneja, että mitä jos nää hylkää. Nyt jos mä meen jonkin serkulle sukulaiselle käymään, niin mitä se ajattelee musta. Mut edelleen mä oon se Miksu. Mua rakastetaan. Ja se oli mun mielestä ne helpotus, ei vitsi. Mä en tiedä mitä intuitiivisella tasolla mä tavoitan ton, mut no, kaikki tietää sen, että et silmien takana ei tietyllä tavalla ole ketään. Niin kuin näissä videoissa se käsitys tulee, että veikkaan, että se on monen muunkin ihmisen intuitio. Et jos mä jotenkin replikoisin sitä niin kuin tässä striimissä, niin sit se olisi se, että mä jotenkin alkaisin vaan puhua teille kaikille näin. Ja siis, jos te mietitte, niin elämän paras asia on se, että miten me voidaan oikeasti nähdä toinen toisemme. Siis se on aivan mahtavaa, se on aivan upea, että miten se toinen koskettaa toista. Ja mä en ole ikinä käsittänyt mitään semmoista, että mitä se voisi olla. Mutta sit kun oikeasti. Mä mietin, että miten Twitch toimii ja kaikki ne kommentit, mitä te laitatte. Niin ne tulee mun chatti-ikkunaan. Mä voin lukea ne kommentit. Jollakin tavalla te vastaatte siihen, mitä mä oon. Ja siis tää on aivan uskomatonta. Se on jotenkin ihanaa. Siinä on joku semmonen romanttinen energia, mikä tulee. Niin jotenkin tolleen, niin se, että miten joku ihminen on vähän niin, jotenkin muovinen. Jotain semmoista, että kun me voidaan laittaa se meidän naama niin kuin tälleen, tämmöiselle peruslukemille, että kaikki on tosi hyviä ja kaikki on siis silleen. Mut ihmiset pystyy poimimaan tosta, että se ei ole autenttista. Että siinä on jotain semmoista, että sä, joko niin, että ihminen esittää, tai joko niin, että ihmisessä on jotain pielessä tietyllä tavalla. Ja mun mielestä se intuitio tulee siinä, että kun ihminen käyttäytyy tolla tavalla. Toki mä nyt ymmärrän, että toi ankkuroituu vähän niin kontekstuaalisesti siihen, että te itsestään selvästi tiedät, että mitä mä äsken tein, niin kuin tossa ei ole niin kuin minä, niin sanotusti. Mutta kuitenkin et siinä on jotain ihmisiä, missä me pystytään poimimaan. Mutta se, että niinku varsinkin ne samankaltaisuudet mun mielestä tuntuu olevan siinä, että
tämä vaikuttaa niin kuin hyvin lähellä semmoista uskontolahkolaisuutta, ilman että se nimenomaan on välttämättä uskontolahkolaisuutta. Mutta minkä takia mun mielestä semmoinen uskontolahkolaisuus ei välttämättä tarvitse uskontoa, vaan se voi olla täysin niin kuin self-help-osastoa. Ja se, mikä mun mielestä on kiinnostavaa käsitellä just self-help-osastossa, on se, että siis se on ihan täysin uskonnollista, vaikka se ei sano, ja siinä ei ole mitään uskonnollista sinänsä, että se perustuisi mihinkään pyhään kirjan tai muuhun. Se vapaus myös, ja sitten se, että ihmiset ottaa niinku, ja ystävät, kaverit, että hei, että et ole lestadolainen, mutta sä oot sama ihminen. Mutta tässä oikeastaan kokonaisuudessaan se, mitä mä haluaisin sanoa. Mä toivon, että vaikka jos sä oot entinen lestadolainen ja sä oot käynyt samoja juttuja läpi, niin kerro vaikka kommenteissa sun niinku, ajatusmaailman tarinaa siitä, että saattaisi jollekin muullekin avata, koska mä itsekin luin YouTubesta tai katsoin videoita, niin just, että joku oli lestadolaisuudesta eronnut ja luen niitä kommentteja, niin ne avasi tosi hyvin niin itsellekin vähän sitä pakkaa ja tämmöistä. Mutta ei mitään, hei kiitos erittäin paljon, kun katsoit videon. Voi olla, että tulee vaikka toinenkin osa tästä, jos haluatte vähän syvemmin vielä päästä perille mikä juttu, mutta kiitos erittäin paljon. Kiitos erittäin paljon. Itse olen siis vanhoillislestadiolainen ja ihan älyttömän onnellinen kuulua, että oli mielenkiintoinen kuulla sun tarina. Yksi itse asiassa, mikä olisi ollut mielenkiintoista kuulla, olisi ollut siis se, että et, onko hän ateisti tai että et hän ei ole enää lestadiolainen, mutta hän on kristinuskonen ja tämän tyydestä keaat olisi ollut kiinnostava kuulla, mutta niitä ei mun mielestä olisi tullut mitenkään esille erityisesti. You do you, avarakatseisuus on peukku.